Nyt on annettu Venäjälle. Venäjä on antanut pienille kansoille, myös inkiriläisille, heidän piti taistella siitä myös sellaisen autonomian, kulttuuriautonomian. Ja nyt me olemme keväällä kutsuneet tänne Imatran päivälle ja muutenkin heinäkuussa täällä kävi Inkeristä tämmöisiä folklooriryhmiä laulamassa ja tanssimassa. Se oli ihan kiva. Tällä lyhyesti tässä nyt. Jos teillä on kysymyksiä, niin voitte kysyä ja kertoa omia näitä.